No niin, eli tällä kertaa mulla olisi tässä teille tämmöisiä taideteoksia taas vähän esillä. Ja tämä nyt oli tällainen taideteos, että mä lähdin liikkeelle tuosta mun omista maalauksistani ja niistä otetuista valokuvista ja sen lisäksi tommosista valokuvista, jotka oli tuolta katuvaloista otettu sit pitkällä valotusajalla. Ja sitten sit kerrostamalla syntyi tällainen ja sitten sen jälkeen niin mä vielä tein siitä tuollaisen mirror image tai tuommoisen symmetrisen peilikuva taideteoksen sitten. Ja tässä on eri versioita, että voitte sitten valita, että mikä niistä on teidän mielestä omasta mielestäni paras, mutta sille. Ja sitten on vähän tuommoisia erilaisia väriskeemoja. Mä oon myös kokeillut tässä. Tää nyt oli vähän tämmönen hailumpi teos sitten, mutta katsotaan, mitä tulevaisuudessa tulee tapahtumaan tässä taiteessa. Välillä tässä vähän tuntuu siltä, että siinä ei oikein löydä sitä tapaa, että millä sitä voisi enää kehittää eteenpäin, mutta sitten aina kun vaan tekee, niin kyllä sieltä aina sitten joku semmoinen uusi innovaatio löytyy. Ja en tiedä, tekeekö tällä, no en usko, että tällä metodilla varmaan, tai tällä metodilla ei varmaan kukaan muu tee, mutta sillä tämän tyyppisiä kuvia on varmaan internetin väärällään, mutta en tiedä, tämmönen.